Tervetuloa katsomaan ohjelmaa Tietotus ja elämä. Mä oon Toivolan Ake Armovirta seurakunnasta ja tänään tultiin Keravalle ja tänään on pelastuksen päivä, niin kuin se on aina kun me tullaan kadulle. Tänään on ihana päivä ja tänään saadaan julistaa, kertoa Jeesuksen rakkaus kaikille ihmisille. Armovirta, ei anna mulle, mä haluan. Jeesus rakastaa. Oikein, anna useampi. Mut ootteko te ottanut vastaan Jeesuksen? Minä olen. Oletko sinä? Ei. Ottakaa ihmeessä. Älä puhu. Joo. Minä kuulen ihan tarpeeksi radiosta tulee. Täällä on Keravalla niin jumalatonta porukkaa, kun täällä on niin paljon käännittäjiä. TV-pelskaa tulee kuulla niin paljon illalla, että ihan Joo, rakkaudella. Hyvä. Jos sä uskot Jeesukseen, niin voitko ihan ääneen sanoa, että Jeesus on minun Herra? Jeesus on minun Herra, kuningas. Kiitos Herralle, ihan. Mä oon nyt torille menossa. Joko tunnette Jeesuksen? Ei se mitään, kyllä. Ei se mitään, joo. Niin, että mä taivaaseen. Joo, mutta ihan näin vakavasti puhua, niin ootteko koskaan ajatellut näitä hengellisiä asioita? En oo, mutta mä rupean nyt ajattelemaan. No niin, on vähän kiire. Mutta jos uskot Jeesukseen, niin voitko ihan ääneen sanoa, että Jeesus on minun Herra? Jeesus on minun Herra. Jeesus on minun Herra. Oi kuinka. Kaikki hyvä, on siunattu, kaikki hyvä sun elämä. Onko tää luterilainen vai mitä tämä on? Me ollaan Armovirta seurakunnasta. Meillä on siellä semmoinen oma rukoushuone. Me luetaan ihan samaa raamattua kuin mitä kirkossakin luetaan. Niin. No, mutta minä olen sen asian jo valinnut, että... Joo. Pystyykö rouva sen sanoa mun kanssa ääneen tässä hetkessä? En. Jeesus on mun Herra. En. Kaikista tärkeintä se on, mitä meillä on sydämessä. Me ollaan muuten niin alttiita täällä näin kaikille pahalle ilman Jeesusta. Mutta silloin kun Jeesus on sydämessä, niin hän suojelee ja varjelee ja siunaa ja johdattaa kaikkea hyvää. Kyllä mä tiedän nuo asiat. Niin, mutta vaikka me ei tiedettäisikin, niin se pelkkä tieto ei riitä. Totta kai. Et Jeesukselta me saadaan kyllä se usko lahjana. Joka ilta mä laitan nämä pikkuhandut ristiin, rukoilen näiden